Puolisy! Mä veikkaan mono. Ei naama muuten noin mutkalle taivu. Väärin veikattu. Veitsi ei uponnut kovinkaan syvälle ja iskut on lyöty yläkautta. Mies iskee yleensä tappotarkoituksella alakautta ja vatsaa. Kyllä mä tiedän sun työt, ei siinä mitään, ja kyllä Antikin varmaan tavallaan ymmärtää. Joo. Mutta se, että joskus pitäisi olla semmonen päivä, että sä olet ihan meitä varten vaan, ymmärrätkö? On muitakin arvoja kuin raha! Tarkoituksena on ollut viedä kaupunkia eteenpäin, uudelle vuosituhannelle. Me emme luota ennen kuin suojelupäätös on vahvistettu. Olemme valmiita äärimmäisiin keinoihin. Kumpi aloitti tappelun? No kun ei ollut mitään tappelua! Miksi menitte pihaan? Minä en mennyt mihinkään pihaan, vaan minä menin kotiin! Oliko pihassa muita? Ei! Kannattaako se? Meinaa se naimisiin meno. Onko siinä mitään järkeä? No onhan siinä paljon. Perhe on aina ykköstilalla mun elämässä. Niin heti kalastuksen jälkeen kyllä, mut niin. Minkä verran sinä muistat? No se on se, kun mummo kaivoi, se meni vaikea, kun meni kato 20 kertaa. Nyt pistät riidan pystyyn ja sanot, että piparia ei tule ennen kuin tää talo on päätetty ostaa. Motiivi, ryöstökosto. Mm. Ei tiedossa! Kuka on seuraava uhri?